taas kaikille, täällä mistä Vaniljaa ja tänään pelataan mun kavereiden kanssa itse asiassa. Sanokas moi. Moi moi. Joo, eli tänään pelataan meidän kavereiden kanssa, niin kuin näette nimestäkin, niin Mindplexillä Micro Battle. Joo. Joo, me ollaan siis ihan huono, ei. Joo. Älkää luulko, että me ollaan mitään rasisteja, jotka vaan siellä silleen. Jee! Niin. Mä. Me ollaan, eli siis Vanilja on meidän kaveri. Joo, ja heistäkin varmaan tulee YouTubereita joskus. Joo, mutta ei voi vielä. Eikinä tiedetä. Mutta joo, eli Micro Battle ja. Kuka vetää eka? Kuka vetää eka? Vanilja. Vedäks mä? Okei. Okei, mä vedän, eli siis tää on semmonen peli. No. Peli. No, minipeli. Ja mä en oikein osaa selittää tätä. Joo. Mihin, Timi? Hopi, keltainen, koska se näyttää siltä jokalta askelta. No. Sininen on enemmän valkoinen ja valkoinen on vanilja. No, okay. Hei, tehän. Hei, vanilja. Sanokaa joku väri. Punainen. Punainen. Okei, niin mitä? Niin sanoit sen, että se on T-talasta askella. Mitä? Sanoit sen, että se on T-kupin taas. Ei, mä unohdin sen teekupin. No, Mitä jos jompikumpi teistä vaikka pelaa ekana? Nimeltä mainitsematon tyyppi. Niin. Minä. Sovitaan, että te kutsutte mua kukkakepiksi. Okei, okay, kukkakeppi. Kukkakeppi. Okay, ja toi on joku. Hyvin, mä söin just ruohon. Joo, eli me vedetään vähän bean boosterseja on vedetty. Joo. Mä haluan sen C-kupin. Joo, kiire. Mä en osaa pelaa yhtään. Ti. En mä kerennyt tekee mitään. Ja nyt mä tuun kuoleen muuten. Mä oon tässä niin huono. Mä meen vaan sniikkaa jonnekin reunaan, niin kukaan ei huomaa mua. Mä en edes muista, mitä tässä pitää tehdä. Niin nyt tässä voidaan pelata toisin vastaan. Pitikö? Joo. Ai niin. Näin. Mikä ihme taktiikka tää? Tää on paras taktiikka. Joo. Ei kerta vaan. Mä oon meidän tiimistä ainoa. Hei Vanilja, tuu tänne. Vanilja. Ei ollut tuota teetä, niin. Tai en löytänyt teetä, niin on pakko ottaa maitoa. Joo, ja. Mut kato tota mun tiimiä. Se oli tommonen. Limu? Eikö se ole Vanilja? En oo. Joo, eli sä mä en oo vaihtanut vieläkään mun nimeä. Älkää olko sillai. Niin, älkää. Mä oon piilossa vaan noita. No niin, ja nyt ei pelaa tiedoksi Vanilja. Joo, nyt pelaa. Nimeltä mainitsematon tyyppi. Kukkakeppi. Niin. Nikkari. Joo. Ei. No niin. Eli siis joo. Mitä ostaa sulle nikkari. Mä voin katsoa täältä ylhäältä. Joo, eli siis me kuvataan tässä. Olen omena. Olen omena. Me olen pyöre. Omenon sisällä. Hei. Mitä? Älä ota mun puhelinta. Nyt ne näkee mut. Nyt ne niin näkee mut. Oh no. Me sittiin. Joo, koko ajan. Oh, no. Crosses, Jenni. Ne arvaa, että mä oon jossain täällä. Kuka kestää? Nyt ne etsii vaan. Ei. Ne voidaan. Ei. Mut ne ei näe, kun mun neimii, niin ne voi mennä tosta tosi vaan sillä. Vois bovaa niitä. Jei. Katsojat varmaan miettii, että hetkinen, oliks tää Block Hunt-video? Mutta tää on. Tää on. Mikropätu. Ei, mä unohdin tän asian. Mitä? Aini! Ei! Ei! Ei vai mitä? Ehkä mä en enää kämpi. Joo, ehkä ei kämpi. Ehkä kukkakeppi on vaan. Mikä mun nimi on? Epämääräinen kumiobjekti. Eli til. Mistä sä? Mikä on villa-auto vai joku?
olla Finmehu. Finmehu on Finmehu. Ei, te... Finvesi. Finmehu on ihan eri asia. Mutta minä sanoin Finvesi. Entäs entäs toi... Ei, kuka vetää nyt? Visi. Mä oon tästä lähteen, kukas mä olisin. Nyt vetää vanilja. Vanilja. Okei, mä vetän nyt. Ootas hetki. Joo, okei, nimeltä mainitsemaan tuon tyypin nimeltä. Kumiobjekti. Okei, mä oon kumiobjekti. 007. Noni, eli... Niin kun mä oon O2. Mä olin O2. Okei. Eli nää ei oo varmaan ihan lopulliset nimet. Eli, no niin, nyt päästään tähän. Mä en oo mikään kukkakeppi ja heemiessä laivat. No niin, eli taas ollaan täällä vanhassa kunnon mikrobattlessa, niin mä en oo kuvannut tätä ikinä. Mä löin tuota kissaa. Hei, nyt tehdään testi. Pääseks mä... no niin, nyt lähti. Tehdään tää sama testi. Pääseks mä tonne ilman, että mun, niin mä joudun niin kun seinän sisään? En pääse. Pimpaa enää pumpuja. Pystytkö sä respalmen mitenkään? En. Mä otan ei, tässä. Kuunnelkaa näitä ääniä. Mitä sä aiot tehdä? Arvatkaa minkä pelin äänet nää on. Ei. Kanasimulaattori. Et totu. Hule! Ei kannata ehkä ihan liian kovia ääniä. Tunnistakaa peli Clash Royale. YouTube ei oo peli. Voihan kukkakeppi. Mennään No niin, eli nyt mennään. Nyt me päästään tähän peliin. Ja no, joo. Sitten kun sä käytät facecamia, niin sun pitää näyttää tää. Hetkinen, onks mä? Mitä tää niinku on? Liikkuu. Apua! Joku alkaa! Hei, moi! Toi on häkkeri! Tosta yli ei meinaan pitäis päästä. Mun mielestä siinä oli ne seinät silloin, kun se tuli. Eikä niitten seiniä yli pitäis päästä. Ehkä mun kannattaa aloittaa vaan. Joo, mä uskon, että toi on ehkä häkkeri. Hei, kato sitä vielä! No, mä näin siitä vähän. Se ei näyttänyt häkkärin. Mutta joo, eli toi oli aika Sä tarvit 10 enemmän, että sulla on oikea määrä. Joo. Mihin sä säästät tiloja? Ei vaan sä tarvii niinku 3-3-3, eli... Hei, koita päästä tiiäksä sinne tekstien päälle sillä telefonilla. Mä oon koittanut, mut mä en oo oikein päässyt. Koitetaan uudestaan. Sä et enää pysty. Oi! Minne se lähti? Minne? Eli tästä tulee varmaan maailman randomeen video. Joo. Mutta onko sillä väliä? On sillä ainakin aika paljon väliä. Eli joo, tästä mennään. Tuolta seinät pitäis kohtaa. No niin, siitä! Moi! Moi, tulkaa tänne! Mulla ei oo panoksia! Hei! Älä osu muuhun! Hei, mä saan panoksen. Yes. Siitä vedetään! Sun eka vlogivideo. Ei, no mä aion tehdä Mitä? Ei! Nyt kuoli vaniili. Mä en oo Lili vieläkään. Et olekaan. Nyt otetaan vähän maitoa. Tää saattaa olla kaikista randomiin video koko maailmassa. No niin, ja nyt on ton puhumattoman tyypin. Puhumattoman tyypin. O2. Osaatko sä edes pelaa? Me vaan osaan. Ei, eli se oli aika nopee tosta kierros juoksee. Muuta. Ja tästä. Niin. Ja. Hei, mehän voitais tehdä tutoriaalivideo tälle kanavalle, että miten laitetaan Optifine. Sit säkin opetko. No, näin. Katsotaan. Joo, eli tehdään hei, niin, no, että me jokainen pelaa aina 2 matsia. Ei saa. Jokainen pelaa tässä videossa 2 matsia. Ja sit... Saat pelaa niitä.
No, se oli aika nopea se yksi. Ups. Sä heitit sun miekan pois. Miten? Aina keitä. Osaatko sä edes lyödä? Meetkö sä nyt kämppimään? Mä en kämppinyt. Mä kerran tein silleen. Mä oon punaisessa tiimissä. Kannattaa hyppää laavaa. En hyppää. Mä oon ihan surkea muuten minessä. Ja yhdellä asialla. Sieltä tulee. Tapas se! Tyttö lakaa. Nyt se tappaa sut. Niin tappaakin, koska mä en osaa yhtään pelaa. Oho. Rip. Se oli aika nopeasti. Ehkä sun kannattaa tehdä. Tää tulee varmaan aika nopea video. Tästä tulee varmaan oikeesti joku 10 minuuttia. Yleensä mun videot on semmonen 19 minuuttia. 20 minuuttia. Nyt tää on tulee varmaan aika lyhyt video. Sitten on taas kukkakeppi. Tappakaan! Kukkakeppi. Mä en muista. Kukkakeppi. Sä oot unohtanut juoda sitä sun maitoa. Hei, mä just unohdin, mistä mä juostin. Eli nyt lähti maito! Mistä mä juostin? Mä en muista. Mä jotenkin unohdin, mutta mä olin niin muista. Ai niin, ärää. Have a leave, I can fly. Have a leave, I can fly. I can die. Eli se on semmonen uusi juttu, semmonen meme, mikä tulee. Tosi paljon olen koutsimulaattorissa. Että aina kun lentää, niin pitää laulaa I believe I can fly. I believe I can glitch and die. I believe I can fly. I believe I can play rolling sky. Hei, mä haluan. Sulle joo, ilo tuli teitä. Miten on mahdollista? En ole ostanut. Niin, koska mä ostin... Mä en muista viime Mindflex-videolla One in the Quiveriin, niin kiti. Sotta mennään aika paljon yli. Sä menit siitä läpi! Fail! Mä pääsin sinne puun päälle. Vai kukkeppi. Eli mä aion ehkä tänään tehdä ekan videon, missä mä tipuin. Käytän facecamia. Niin, koska sit kun sun isoveli opettaa sulle sen. Joo, eli mulla on isoveli. Mä en kerro kuka se on. Kuka? Ton isoveli. Mä en kerro kuka se on. Niin mä tuun kuoleen, kun mä hakkaan tää sändiä vaan ja sisään. No älä syö mun hiuksia! Please! Eli siis joo, meillä on kissoja. Mä oon kertonut jo, että meillä on kissa, mut mä en oo kertonut, että meillä on 4 kissaa ja yksi niiden nimi on Luna. Ja Luna, älä ules! Kukkakepin kännykkä on vaarassa Lunalta. Mä oon huono. Ehkä mä otan sen pois. Ehkä mä vaan sniikkaan täällä päällä, niin kukaan ei huomaa. Et mä tarvii tulla niin helppo tappaa tyyppejä. Kukkakepin kännykkä on tässä. Et koske. Kukkakeppi kännykkä, kukkakeppi. Apua! Mitä apua! Kippi tippuu lavaan. Rip. Vaan nopea video sitten. Ekasta mun videosta, niin sen nimestä tuli en osaa pelata. Tästä tulee varmaan, että emme osaa pelata. Tai sitten random pärinä kukkakepin ja O2 kanssa. O2. Hyvä linja. Linja. Mitä sä teit? Katkasin yhteyden. Mä olin vähän liian pärtynyt. Seuraavalla kerralla. Älä on noin aktiivinen. Niin mukku. Joo, eli oiskohan tää video jo tässä? Okei, okay, eli... Vedäks mä intro? Joo, kai. Intron, outron? Eikö siis outron. Niin kiitos tuonne. Kun katsoitte tämän hauskan random pienen videon. Jos tykkäsit paina... Mä en kyllä tiedä, mitä olisit voinut tykätä tällaisesta pienessä, mutta... Jos tykkäsit, niin paina sitä tykkäysnappia ja kommentti. Ja tilaakaan. Joo, tilaa kanava, niin sä saat olla eka video. Eka tyyppi, joka näkee mun videot.
niin kuin universumissa. Se on aika siistiä, ainakin mun mielestä. Mutta ihan sama. Kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa jaksossa. Se olisi moikka moi! Obi! Joo.